Huomenta kaikille. Meillä oli eilen tiukka paketti ja siinä käytiin läpi sellaisia asioita, miten paljon sosiaalihuoltolaki ja siihen liittyvät uudistukset vaikuttaa lapsiperheiden asemaan. Se on semmoinen asia, mistä julkisuudessa on puhuttu todella paljon. Paljon vähemmän on puhuttu siitä, että täällä on itse asiassa todella suuri merkitys nimenomaan aikuissosiaalityön näkökulmasta. Meillä on tänään käydään läpi näitä keskeisiä uudistuksia nimenomaan eri aikuisten palvelujen näkökulmasta. Ja ensimmäisessä osiossa käydään näitä sosiaalihuoltolain lukuja 1 ja 2, joka tarkoittaa, että näitä yleisiä sääntöjä, säännöksiä ja hyvinvoinnin edistämistä. Ja sitten tuolla nelosluvussa on tosi tärkeä asia, eli siellä näkyy näitä sitä prosessiin liittyvää sääntelyä, mitä tähän tulee. Että tarkoituksena on, että asiakasprosessi tulisi koko sosiaalihuollon osalta niin samankaltaiseksi. Sitten meillä on toisessa osuudessa, mikä käsitellään sosiaalipalveluja, joista suuri osa on tuolla sosiaalihuoltolain kolmosluvussa. Ja sitten seuraavassa osassa käydään näitä rajapintoja, mitkä kiinnostaa paljon, eli sitä, että miten näitä sovelletaan yhteen näitä, että mitkä ne seikat, mitä pitää ottaa huomioon silloin, kun katsotaan esimerkiksi sote-lakia yhteen sosiaalihuoltolain kanssa, tai sitten toisaalta, miten sitten vammaispalvelut ja työelämäosallisuus ja tämän tyyppiset asiat siihen sijoittuu. Nämä on tärkeitä asioita paitsi sen kannalta, että mietitään sitä, että mitä lakia milloinkin pitää soveltaa, mutta silloin myöskin on monta kertaa tullut suuria huolenaiheita, kun on pelästytty siitä, että jotain säännöksiä puuttuu vaikka sosiaalihuoltolaista, niin yleensä se looginen selitys on se, että ne on jossain toisessa laissa, missä ne on mainittuna. Ja sitten meillä on todella tärkeä puheenvuoro tuolla lopussa, eli liittyen siihen, että miten valvonnan avulla niin, ja pidetään tätä laatua yllä, että nämä on monia semmoisia keinoja, millä voidaan varmistaa sitä, että lainsäädäntöä noudatetaan, ja yksi niistä on tietenkin, että siihen laitetaan tarvittava rahoitus, mutta se edellyttää sitten myöskin, että tuolla muutenkin valvotaan sitä, että sitä lakia sovelletaan sillä tavalla, kun on tarkoitettu. Tässä näkyy vielä tämän lain koko rakenne, eli nyt käydään tosiaan tämä ykkös- ja kakkoslukua ja neloslukua. Ja sitten muutoksen hausta sanon kanssa muutaman sanan ihan tässä ensimmäisessä osuudessa. Se, mitä oikeastaan voidaan sanoa, että mitkä ne on ne keskeiset muutokset tämän yleisen osalta, niin se voidaan ehkä nähdä parhaiten tästä kaaviokuvasta. Eli tässä me tehtiin, tämä on tämmöinen siisti kaaviokuva, missä näkyy se, että miten asiakasprosessi on ajateltu, että se menee koko sosiaalihuollon osalta. Ja me jossain vaiheessa ajateltiin, että no, tämä nyt näyttää oikein siltä, että kaikki asiat on ihan hallinnassa, mutta se, mikä tässä on nyt sitten erotuksena siihen, mitä meillä tällä hetkellä on, niin tässä voisi olla tämän parina toinen dia, missä näytettäisiin kaikkien erityislakien mukaiset systeemit, että jos haet toimeentulotukea, niin sitten se alkaa mennä näin. Jos sitten lastensuojelusta haet tukea, niin se prosessi lähtee menemään näin. Ja vammaispalveluissa se lähtee menemään näin. Ja se, mitä meillä nykyisen lainsäädännön mukaan sitten voi tapahtua, on se, että jos siellä on henkilö, joka hakee sosiaalipalveluja ja sieltä tulee kielteinen päätös, että hän ei saakaan sitä erityislain piiristä, niin sen jälkeen meillä onkin ollut paljon sekavampi systeemi, että itse asiassa miten niissä tilanteissa toimitaan. Että tavallaan haetaan sitä apua, mutta että miten lähdetään toimimaan, kun se apu ei suoraan välittömästi kohdennukaan johonkin. Erityisen ongelmallisia asiakasryhmiä tässä on ne, jotka on häilyisin jossain välissä, esimerkiksi päihde- ja mielenterveysasiakkaat, joita sitten saatetaan pallotella, että mietitään, että onkohan se pääasiallinen syy nyt se mielenterveysongelma vai onko se päihdeongelma ja kuka siitä oikeastaan ottaa kopin. Niin tämän systematiikan kautta se, että tähän on luotu tietty asiakasprosessi, jota tullaan sitten noudattamaan joka paikassa, niin ideana on se, että sieltä ei enää tulisi niitä väliinputoajia, että siinä vaiheessa, kun sinne tulee tieto sosiaalihuoltoon, että siellä on joku, joka saattaa tarvita palveluja, niin siinä heti alkuvaiheessa pitää kunnolla kartoittaa se tilanne ja katsoa sitten, että mihinkä palveluun tätä henkilöä ohjattaisiin. Ja tämä on semmoinen, mikä jossain kohdin on herättänyt pientä tuskanhikeä, että ajateltu, että apua, miten me selviydymme tästä, miten ihmeessä niin voidaan tehdä näin paljon. Niin se, miten tämä laki on rakentunut, on se, että toisaalta on ajateltu, kun meillä on nykyisin siellä laissa on velvoite, että siellä pitää asiakassuunnitelma tehdä lähtökohtaisesti kaikille, niin on ajateltu, että melko suurelta osalta niin tämä menetelmä korvaamaan sen, että tehdään kaikille se asiakassuunnitelma. Tässä on ideana se, että kun se palvelutarpeen arvio tehdään siinä ihan asiakkuuden alussa,
riittävällä huolella, niin se saattaa olla, että se on se ainoa mitä siinä vaiheessa sit tarvitaan, ja sitä myöhemmin ei ehkä tarvitse sillä asiakassuunnitelmalla täydentää. Toki täällä on erityisryhmien osalta, ja aina silloin, kun se on hyvä sosiaalityön väline, niin ajateltu myöskin, että se asiakassuunnitelma pitää tehdä, ja tämä laki antaa sitten vielä selkeämmät eväät sille, että miten se tehdään. Mutta tarkoitus on, että päästään eroon siitä, että on vaan sellainen ajatus, että takaraivossa pakkopulla, että nyt se asiakassuunnitelma, että laki sanoi, että se piti tehdä, mutta sitä ei ole keretty tekemään, ja sitten se tehdään joskus puolen vuoden päästä, kun siellä asiakkuudessa ollaan oltu. Ja tämä on semmoinen asia, mikä nyt sitten on jo testattu tuolla käytännössä, eli meillä on kuntia, jotka on ryhtyneet jo aiemmin, kun tämä laki on tullut voimaan, niin testaamaan sitä, että käytetään palvelutarpeen arviota laajasti vaikka esimerkiksi päihde- ja mielenterveysasioissa. Ja siellä on kyllä lyhyellä ajanjaksolla saatu jo ne tulokset esille. Että se itse asiassa sen sijaan, että se tuntuu, että se kuormittaa, niin se itse asiassa helpottaa sitä työtaakkaa, koska se helpottaa sitä sen takia, että ihmiset, kun ne tulee aikaisemmin siihen, se on sinänsä maalaisjärjellä ajatellen ihan loogista, mutta tätä on ollut, ennen kuin tämä on testattu, niin vaikea ollut tuolla kuntapäättäjille selittää, että se oikeasti toimii. Eli se menee niin, että kun siinä alkuvaiheessa niin ihmiset tulee aikaisemmassa vaiheessa siihen palvelujen piiriin, niin tulee vähemmän soppaa, kun siellä ei pyöritäkään eri luukuilla ja haeta jostakin sitä tukea. Ja sitten toisaalta niistä asiakkuuksista saadaan paljon lyhytkestoisempia, kun heti paikalla otetaan selvää, että mistä oikeasti on kysymys. Että se on semmoinen win-win-tilanne, että se on sekä asiakkaan kannalta paljon parempi, mutta se on myöskin työntekijöille paljon mielekkäämpi systeemi. Tässä on sanottu, että tämä on vahva yleislaki, että se on se tavoite, ja tälle on asetettu kauhean yleviä tavoitteita, että edistää hyvinvointia, ja siellä on sen välineenä on sitten konkreettisesti neuvontaa ja ohjausta ja rakenteellista sosiaalityöstä ja hyvinvoinnin seuraamista ja palvelujen kehittämistä. Eli tässä on lähdetty hirveän paljon siitä, että ei kirjoiteta nyt sellaista lakia, missä vaan lukisi peräkkäin kauniita lauseita, vaan siellä on mietitty, että mitkä ne on ne konkreettiset asiat, millä näitä asioita voidaan saada eteenpäin. Ja se tämä kakkoskohta niin on just se, mitä äsken puhuin, eli se, että tulee yhteinen asiakasprosessi koko sosiaalihuoltoon, niin se on tarkoitus, että saadaan turvattua myöskin niiden asiakkaiden etu, jotka ei ole erityislainsäädännön piirissä. Eli vammaispalvelujen puolella niin tämä oikeastaan tämä suurin merkitys on siinä, että ne asiakkaat, jotka nyt on heilunut jossain siellä rajamailla, että he ei ihan ole siinä vammaispalvelulain piirissä, mutta kuitenkin selkeästi tarvitsee tukea, niin heidät on sitten helpompi huomioida tämän lain myötä, tai ainakin katsoa, että mikä se tilanne siellä on. Sitten on tärkeää, että puhutaan siitä, että turvataan erityisen tuen tarpeessa olevien asiakkaiden avunsaanti ja oikeudet. Eli nyt kun on paljon puhuttu fokusta siitä, että nyt katsotaan niin kuin lastensuojelusta, että miten ne perheet saa paremmin niitä ehkäiseviä palveluja, niin aikuissosiaalityön puolella niin se merkittävä uutuus, mikä tämä sisältää, on se, että täällä pannaan katse niihin, joilla on kaikkein vaikein tilanne. Et voi sanoa, että on eettisesti todella kaunis laki, että näinä aikoina, kun puhutaan hirveän paljon siitä, että mistä pitää säästää ja mitä pitää tehdä tehokkaammin ja näin, niin itse asiassa on ajateltu sitä, että kaikkein vaarallisinta on se, että sitten kun lähdetään säästämään, niin ne, joihin ne säästöt kaikkein herkimmin kohdistuu, niin on ne hiljaiset asiakkaat, eli ne, jotka ei osaa pitää puoliaan. Tai saattaa ne olla hirveän melusiakin, saattaa olla joku tosi vaikeasti päihdeongelma, joka kyllä melua siellä sosiaalitoimiston käytävillä vaikka, mutta ei kunnolla saa sitä apua, koska hän ei osaa sitä hirveän hyvin ilmentää, että mistä oikeasti on kysymys. Se, mikä on tärkeää, mitä tässä on jo mainittu, on omavalvonnan lisääminen. Eli tässä kaikin keinoin pyritään siihen, että päästäisiin semmoiseen tilanteeseen, että meillä olisi laadukasta sosiaalihuoltoa, eikä tarvitse mennä siihen, että asiakkaiden tarvitsee lähteä kantelemaan ja valittamaan niistä asioista, vaan mietitään sitä, että miten työntekijöiden on mahdollisimman helppo itse vaikuttaa siihen ja miten koko yhteisö on helpompi vaikuttaa siihen, että asioita voidaan tehdä laadukkaasti. Omavalvonnasta tänään siellä iltapäivällä niin Valvira pitää hyvän puheenvuoron, missä selittää, että miten se käytännössä toimii, eli siitä on tullut tosi hyvää palautetta, että ensin kun ajatellaan, että voi ei taas jotain byrokraattista pitää täyttää papereita, mutta itse asiassa se on hirveän hyvä väline sille, että sieltä pystytään itse katsomaan, että missähän ne voi olla ne pullonkaulat, että mikä siellä mättää, mikä voidaan sitten itse helposti korjata. Tästä voi vielä sanoa sen, että toki tämä uudistus liittyy, kun on puhuttu paljon, että meillä on ollut sosiaalihuoltolakityöryhmä, joka teki pitkään töitä ja mietti näitä eri vaihtoehtoja, ennen kaikkea sitä, että miten tästä laista saataisiin asiakaslähtöinen. Ja he mietti sitä, että mihin sosiaalihuoltoa ylipäänsä tarvitaan, ja se lähtökohta oli tosi arvokas ja
hieno. Sitten toisaalta tällä hallituskaudella on tullut sen tyyppisiä uudistuksia, mitkä on kansan voimakkaasti vaikuttanut sen. Paitsi että meillä oli lastensuojelun selvitysryhmä, niin sitten on tietenkin nämä uudistukset, mitä on tullut toimeentulotukeen. Silloin kun tätä lakia on lähdetty, tai tulossa toimeentulotukeen, eli silloin kun tätä lakia on lähdetty valmistelemaan, niin ei ollut täyttä varmuutta siitä, että miten sen toimeentulotuen kanssa lähdetään tekemään. Mutta se, mikä tiedettiin jo silloin, on se, että todella paljonhan toimeentulotuessa on siirrytty kirjalliseen menettelyyn. Ja siitä on oikeastaan se, mikä siinä on aikojen alusta ollut se perusidea, eli päästään ikään kuin sosiaalityön piiriin sitä kautta, että se on sisäänheittopalvelu. Sillä tavallahan se on toiminut monesti, että sinne tullaan ja siellä huomataan, että siellä on jotain muutakin hämminkiä kuin vaan se, että sieltä puuttuu se tietty rahaosuus. Niin se on viimeisenä aikoina, se toimii yhä huonommin silloin, kun sitä työntekijää ei tavata. Et toki meillä on toimeentulotukilaissa hyviä säännöksiä, missä säädellään siitä, että pääset vastaanotolle, mutta sinänsä siinä voi kuitenkin kulua pitkä aika, ennen kuin siellä oikeasti katsotaan kunnolla se tilanne. Niin tästä johtuen niin tämä koko sosiaalihuoltolaki, niin tämä perusidea siitä on, että miten saadaan paremmin, kun kaikki ihmiset aina toivoo, että pääsisi ajoissa sinne palvelujen piiriin ja että niihin osattaisiin hakeutua ajoissa. Ja työntekijöillekin se on se helpoin tilanne silloin, kun ihmiset itse lähtee sitä apua vaikka hakemaan. Mutta jos on sitten se tilanne, että sitä itse ei osata hakea sitä apua, niin sitten on erittäin arvokasta, että sitten oikeaan aikaan joku toinen taho osaa sanoa, että ottaa yhteyttä. Että nyt tässä olisi semmoinen tilanne, että saataisiin yhdessä paljon enemmän aikaiseksi. Että semmoinen, mitä on paljon mietitty, mikä on tyypillinen asiakasryhmä, joka on terveydenhuollon kanssa yhteinen, vaikka mielenterveys. Kuntoutujat, eli siellä on hirveän usein se tilanne, että siellä saattaa olla joku henkilö, joka pyörii siellä kauan siellä palveluissa, että ei oikein kiinnity sinne terapiaan, mutta sitten toisaalta ei oikein saa myöskään sosiaalipalveluista sitä, mitä hän on hakemassa. Niin siinä saattaa mennä kauan aikaa sillä tavalla, että kukaan ei oikein pääse tarttumaan siellä, kun siellä voi olla joku, joka käy jatkuvasti kriisipisteissä ja vähän ja sitten vaan häipyy sieltä ennen kuin kukaan pääsee siihen asian kunnolla käsiksi. Olen tähän alkuun laittanut, kun mä paljon tuun tänään puhumaan erityistä tukea tarvitsevista henkilöistä. Ja tämä on ollut semmoinen, mistä on tullut varmaan eniten kysymyksiä. Sitten aina kun on kouluttanut, niin sitten kun sähköpostilla, kun mä siihen paljon kehotan, että mä sanon, että koko ajan, nyt kun mä puhun täällä, niin voi kaiken aikaa keskeyttää ja kysyä ja nostaa käden ylös. Ja sitten en myöskään yhtään pahakseni, että tauoilla lisää nykyjä hihasta, koska joskus käy niin, että mä puhun vaan ja eteenpäin ja sitten tulee vasta mieleen, että tämmöinen juttu olisi. Niin mä pyrin siihen, että sitten täällä tuon esille niitä, mitä on kysytty, mutta että ihan yhtä hyvä on se, että myöskin, että jos tämän koulutuksen jälkeen tulee mieleen jotain sellaista, mitä vielä haluaisi kysyä. Niin semmoinen tyypillinen kysymys, mitä mulle on tullut sitten parin päivän päästä vaikka, niin on ollut se, että on ruvettu miettimään, että mitä sen konkretiatasolla tarkoittaa, että ketähän nämä oikeasti on nämä erityistä tukea tarvitsevat henkilöt, koska tämä on silleen uusi juttu. Täällä on tiettyjä asioita, mitkä on säädetty, että mitä pitää ottaa huomioon, niin ajatellaan, että joku on erityistä tukea tarvitseva henkilö. Ja sitten konkretia tasolla ruvetaan miettimään omalla työpaikalla, että hetkinen, että mitähän tämä oikeasti tarkoittaisi verrattuna siihen nykytilanteeseen. Oikeasti nyrkkisääntönä voi sanoa, että se tyypillisin virhe, mikä voidaan tehdä silloin, kun tätä lähdetään soveltamaan, on se, että ajatellaan, että tämä joukko on hurjan laaja. Eli joku katsonut tämän nopeasti ajatellut, että mitä ihmettä tuonne on kirjoitettu, että jos nyt totta puhutaan, niin kun ajattelee meidän asiakkaita, niin joka ikinen nyt suurin piirtein on niin kuin tuon määrittelyn piirissä, mutta itse asiassa se ei kyllä ole niin, että tämä on aika tiukasti kirjoitettu. Et en toki sano, että siinä ei tapahdu mitään hirveätä vahinkoa tuolla, jos resurssit riittää ja sitten siellä enemmän ihmisiä luokitellaan ja ajatellaan, että tuo saattaisi tarjota erityistä tukea, koska se tarkoittaa sitä, että siitä kiinnitetään huomioon siihen henkilöön, että saakohan varmasti ne palvelut, mutta sitten kun siellä ruvetaan tosiaan miettimään, että apua, että ei meillä riitä kohta työntekijät, jos ihan tällainen katsontatapa on, niin sitten on syytä miettiä sitä tarkemmin. Tämä on ehdottomasti sellainen, että kun olen puhunut semmoisille, jos on asiakasjärjestöjen edustajia tai muuten vain asiakkaiden edustajia, niin siellä jokainen on ollut kauhean ihastunut tähän termiin ja kaikki on nostanut käden ylös, että minä, että kyllä me olemme ainakin näitä ihan selvästi näitä erityistä tukea tarvitsevia henkilöitä. Ja siihen voisi melkein nyrkkisääntönä sanoa, se nyt ei ole ihan aukoton sääntö, mutta melkein se on niin, että jos siellä on joku henkilö, joka ihan hirveän tarkasti osaa itse sanoa, että minä tarvitsen erityistä tukea ja minä tarvitsisin näitä ja näitä palveluja, niin se on yleensä merkki siitä, että tämä henkilö nimenomaan ei kuulu siihen ryhmään. Et se, miten tämä on tuonne lakiin kirjoitettu, niin on kirjoitettu niin, että henkilöillä on erityisiä vaikeuksia hakea ja saada tarvitsemiaan sosiaali- ja terveyspalveluja. Niin tämä ensimmäinen osuus se tarkoittaa sitä, että oikeasti lähdetään siitä, että meillä on joku, jonka on
jos ajatellaan, että on joku, jolla on vaikeuksia jo hakea, niin sehän on aika hurja kriteeri. Et multa on kysytty sitä suoraan, että tarkoittaako tämä nyt sitä, että siellä ei esimerkiksi nyt, jos on vaikeasti liikuntavammainen, niin tarkoittaako se sitä, että ne ei nyt olisi niin kuin tämän määrittelyn piirissä. Ja mä oon vastannut siihen ihan suoraan, että joo, jo oikeastaan jo tässä vaiheessa, että joku voi olla, että on vaikeasti liikuntavammainen, mutta ei se yksistään tarkoita sitä, että hän olisi erityistä tukea tarvitseva siinä mielessä kuin mitä tässä haetaan, koska hän saattaa ihan hyvin niin kuin pystyä kyllä hakemaan niitä tukimuotoja, mitä tarvitaan, että ei se ole välttämättä tarkoita ollenkaan sitä, että me tiedetään ihan hyvin, voi olla, että näkövammoin voi jostain toisesta tuntua, että se on aivan hurja asia, mutta että se voi kuitenkin tarkoittaa sitä, että se henkilö on ihan, toimii ihan ja pystyy hakemaan sitä, mitä hän tarvitsee. Mutta tämä ei kategorisesti sulje, että tänne on kirjoitettu näitä kriteerejä siitä, että mistä syistä nyt on sitten erityisiä vaikeuksia hakea ja saada. Ja täältä sitten huomaa näistä syistä vielä sen, että täällä ei todella ole ajateltu semmoisia asioita kuin kognitiivinen ja psyykkinen vamma tai sairaus. Eli se tarkoittaa siihen, että se on se henkisellä puolella se vaikeus siihen sen asian hoitamiseen. Ja sitten toisaalta niin täällä puhutaan psyykkinen vamma tai sairaus, kognitiivinen tai psyykkinen vamma tai sairaus, päihteiden ongelmakäyttö, usea yhtäaikainen tuen tarve tai muu vastaava syy. Eli se tarkoittaa sitä, että tätä ei ole haluttu kirjoittaa niin, että siellä olisi joku lista esimerkiksi tietystä diagnooseista, että jos sulla on tämä diagnoosi, niin sitten se tarkoittaa, että sä oot erityistä tukea tarvitseva henkilö, vaan on jätetty se vapaaksi sillä tavalla, että jos siellä on, siellä voi olla joku, jolla on monia asioita, jotka aiheuttaa sitä, että on erityisen tuen tarpeeseen, että ne yhtä aikaa tulee. Nyt voidaan vaikka sanoa, että se, kun sanoin, että vaikea liikuntavamma, niin ei välttämättä esimerkiksi suoraan sano, että nyt on erityistä tukea tarvitseva henkilö, mutta jos hän on samanaikaisesti, hänellä on muuta tekijöitä, että hän on uupunut ja siellä on ihan hirveän paljon eri tukimuotoja, että hän ei kerta kaikkiaan hallitse sitä eikä jaksa, niin sellaisessa tilanteessa voitaisiin ajatella, että täyttäisi jo nämä kriteerit. Kun nyt pitää muistaa se, että mitkä ne on itse asiassa ne säännökset, mitä täällä laissa on kirjoitettu, että mitä on ajateltu, että se tarkoittaa, että sä tarvitset erityistä tukea. Ja ne näkyy tuolla alhaalla, eli siellä lukee näin, että näissä tapauksissa niin palvelutarpeen arvioinnin tekee sosiaalityöntekijä. Eli se tarkoittaa sitä, että on ajateltu, että jos tämä on sellainen henkilö, joka ei pysty hakemaan, eikä siinä tilanteessa, että jos joku on nyt sitten tehnyt sen, että on ollut yhteydessä vaikka sosiaalitoimeen ja ilmoittanut, että tässä on sellainen henkilö, joka tarvitsee selkeästi apua, mutta ei osaa sitä nyt itse lähteä hakemaan, niin siinä tilanteessa niin hänellä on erityisiä vaikeuksia miettiä ja osallistua siihen, että mitä palveluja hän oikeasti tarvitsee ja mikä se voisi olla se asia. Niin niin nämä, kaikki nämä palvelumuodot, tässä on sen tyyppisiä, missä vaan pyritään siihen, että näissä tämmöisissä tilanteissa, missä haetaan sitä apua tai pohditaan, että mikä se voisi olla, niin näissä on sitten katsottu, että se henkilö huomioidaan. Eli kun siinä on palvelutarpeen arvioinnissa, että siinä tekee sosiaalityöntekijä, niin sitten toisaalta myöskin, kun tämä laki säätää, että kaikilla on oikeus saada oma työntekijä, niin siinä vaiheessa myös ajatellaan, että se sosiaalityöntekijä on vähintäänkin siinä mukana siinä prosessissa. Ja sitten näille henkilöille, kun puhuttiin siitä just, että kevennetään tätä velvoitetta, että kaikille ei tarvitse tehdä asiakassuunnitelmaa, niin näille henkilöille se sitten tehdään. Ja sitten siellä myöskin huomioidaan tämä, että oikeus tavata sitä omaa työntekijää. Ja sitten täällä on erikseen semmoinen säätely vielä, mikä on tulossa voimaan sitten vasta 2016 alusta, eli hoidon ja huolenpidon turvaavat päätökset. Se on tyypillinen semmoinen väline, mikä on ajateltu semmoiseen tilanteeseen, esimerkiksi mikä saattaa olla, että siellä on mielenterveyspotilas, joka on koutiutumassa sairaalasta, ja sitten siinä vaiheessa niin pitäisi miettiä, että mitä kaikkia palveluja siinä tarvitaan, että missä hän pystyy asumaan ja mitä palveluja tarvitsee. Ja nämä saattaa olla sellaisia tilanteita, kun meillä on kuntia, jotka on ihan jipiä, näkee aina koulutuksissa, että siellä on naamatkin loistaa kuin naantalin auringot, ja he selittävät, että heillä on hirveän hyvä systeemi, että he on kehittänyt sellaisen mallin, missä he yhdessä pohtii nämä, ja sitten henkilö, katsotaan kunnolla se tilanne niin kuin kokonaisvaltaisesti. Ja sitten meillä on toiset, jotka on aivan niin kuin onnettominen ja sanoi, että heillä on ihan hirveätä, että tämä on vähän tämmöinen niin mustapekkakortti, että kukaan ei halua siinä vaiheessa sitten riidellä, että kenen rahoista se menee, että vaikka kaikilla on sama hyvä tahto, niin se herkästi menee siihen, että sitten pallotellaan sitä tilannetta ja mietitään, että kukahan tämä nyt oikein hoitaisi tai kenelle tämä kuuluu. Sitten me tullaan sellaiseen tärkeiseen pykälään, joka tässä laissa on ensimmäisenä. Tämä on monissa
monissa laeissa niin se lähtökohta on se, että ensimmäinen pykälä se on juhlava ja siinä lukee lain tarkoitus ja siellä on yleviä lauseita. Nyt tämä on paitsi, että täällä on yleviä ja kauniita lauseita, niin tämä on tämän lain tulkitsemisen kannalta niin tosi tärkeä säännös. Eli silloin kun mietitään, että miten lähdetään toimimaan, että jos meillä on erilaisia lakeja ja mikä niistä tulisi sovellettavaksi mistä oikeastaan on perimmiltään kysymys, kun tämä sosiaalihuoltolaki tuli, nyt kun tässä säädetään hyviä asioita ja sitten meillä on toisia lakeja, joissa säädetään hyviä asioita, niin miten pitäisi toimia. Niin tässä on tuo ykköskohta on semmoinen, mikä voidaan ajatella, että no, se on tietysti itsestään selvää, että kun tämmöisestä asiasta on kysymys, että edistetään ja ylläpidetään hyvinvointia ja sosiaalista turvallisuutta. Että totta kai sitä vartenhan me ollaan olemassa tuolla kentällä, että näin tapahtuisi. Kakkoskohta on tosi tärkeä, eli kun siinä sanotaan, että vähennetään, tämän tavoitteena on vähentää eriarvoisuutta ja edistää osallisuutta. Tämä on semmoinen asia, mikä esimerkiksi vammaissektorilla nyt on ihan selkeä viite siitä, että meillähän on peruslähtökohta on se, että meillä on tiettyjä asioita, mitä ihmisille tehdään niin, että saadaan samanlaisin perustein tiettyjä palveluja. Ja sitten on niin sanottu positiivinen erityiskohtelu, eli katsotaan, että jos siellä on henkilöllä joku semmoinen tilanne, mikä hänellä on syntymästä saakka, vaikka että hän ei voi sille mitään, niin sitten lähdetään siitä, että hän saa erilaisin perustein niitä palveluja. Eli vammaispalveluissa niin tämä lähtökohta on ollut se, että ne palvelut on maksuttomia. Siellä on säädetty semmoisia, mitkä on maksuttomia. Sen tähden nyt on ajateltu, että se on se asia, mikä saattaa heidät tasavertaiseen asemaan muiden kanssa, että he saa niitä palveluja, mitä muut ihmiset ei vastaavassa tilanteessa tarvitse. Sitten se on osallisuuden edistäminen ja se on semmoinen asia, mitä täällä on pyritty, että se on tärkeää, että se oikeasti kirjoitetaan tuonne esille, jotta se ei mene vaan siihen, että ajatellaan, että sosiaalihuolto, niin se on vaan sieltä, että katsotaan nopeasti kattopään päälle ja pikkusen rahaa ja katsotaan, että siellä on ruokaa, koska se osallisuuden edistäminen on yleensä se, mikä sitä kannattelee sitä koko asiaa, että kun se saadaan toimimaan yhdessä muiden sektoreiden kanssa, niin sitten se tarkoittaa usein sitä, että sitten pitemmällä tähtäimellä niitä sosiaalipalveluja ei siellä enää tarvita. Kolmas kohta, niin se liittyy taas tuohon kakkoskohtaan myöskin, eli kun täällä puhutaan siitä, että turvataan yhdenvertaisin perustein tarpeenmukaiset, riittävät ja laadukkaat sosiaalipalvelut sekä muut hyvinvointia edistävät toimenpiteet, niin tämä liittyy myöskin taas siihen, että pitää miettiä se, että miten eri ryhmiä kohdellaan. Mutta myöskin tässä on kiinnitetty todella paljon huomiota siihen, että kun tulee palautetta, että meillä on niin hirveän erilaisia palveluita tuolla ympäri kuntasektoria, että se on toisaalta hyvä asia. Et siellä on se tilanne, että jossain kunnissa voidaan tehdä tosi hienoja innovaatioita, eikä kaikesta nyt tarvitse tulla tasasta makkaraa. Mutta se, mitä tässä on selkeästi pyritty, on se, että tietyt peruslinjaukset pidetään, että samoista asioista käytetään samoja nimityksiä, ja on ne samat perusasiat, mitä kuitenkin kaikissa tilanteissa pitää noudattaa, niin se takaa sen, että sit pyritään siihen, että voidaan toimia tasa-arvoisesti eri kunnissa. Ja tämä on lähdetty sitä kautta, että siellä käytetään palveluista samoja nimityksiä ja sitten myöskin siitä, että siellä on tietyt perusperiaatteet, millä näitä palveluja annetaan. Ja ajatuksena on se, että jokaisessa kunnassa noudatetaan niitä samoja periaatteita, niin päästään paljon lähemmäs sitä, että asiakkaat saa palvelut samoilla periaatteilla. Sitten täällä on neloskohtana, että edistetään asiakaskeskeisyyttä sekä asiakkaan oikeutta hyvään palveluun ja kohteluun sosiaalihuollossa. Ne on semmoisia asioita, mitä tuolla sosiaalihuollon asiakaslaissakin on aikaisemminkin painotettu, että tämä on se oikea asia. Ja nyt tässä on kiinnitetty huomiota paitsi siihen, että meillä on kohtelua koskevia säännöksiä asiakaslaissa, niin myöskin siihen, että se itse asiassa se asiakasprosessi on se tosi määräävä asia. Et silloin kun siinä koko ajan se kuulostaa niin kauhean tekniseltä, kun puhutaan prosessista, mutta se itse asiassa takaa sen, että siellä kaikkea tulee kohdeltua samalla tavalla, että siellä ei tapahdu sitä, että siellä jossain tilanteessa ei huomata jotain asiaa. Ja asiakaskeskeisyyteen niin tosiaan niin paljon on vaikuttanut se, että se lähtökohta on siitä, että lähdetään siitä, että mihin ylipäänsä sosiaalihuoltoa tarvitaan, että se olisi se peruslähtökohta silloin, kun mitään lähdetään tekemään. Vitoskohdasta niin puhutaan aina siitä, että pitää parantaa yhteistyötä sosiaalihuollon ja kunnan eri toimialojen sekä muiden toimijoiden välillä kaikkien näiden tavoitteiden saavuttamiseksi. Ja tämä on semmoinen, että mistä paljon tulee kommentteja, miten paljon tämä vaihtelee eri kunnissa. Nyt on toisia kuntia, jotka taas rintaröyhistään sanoo, että heillä on loistava systeemi, että paitsi että heillä kunnan sisällä niin toimii tosi hyvin eri yhteistyökumppaneiden kanssa, niin sitten myöskin järjestökenttä on saatu siihen hyvin mukaan. Ja tässä voi sanoa, että järjestöt on ollut tosi aktiivisia silloin, kun tätä lakia on valmisteltu, eli he on katsonut näitä eri kohtia silleen, että miten he näkyy tuolla, että osataanko, että onko se viesti varmasti selvä, että muistetaan aina, että hekin kuuluu siihen joukkoon, jota pitää hyödyntää.
Ja sitten me ollaan aina sanottu, että joo, no se kirjoitetaan tänne ja itse asiassa sehän on se perustyö, mitä tuolla nytkin tehdään. Eli siellä yleensä kaikki tietää tuolla kunnan sektorilla, että mitkä ne on ne toimijatahot, joihin ollaan yhteyksissä ja tehdään sitä työtä. Se, mitä tämä laki tuo tullessaan, niin on se, että tässä on ehkä vähän systemaattisemmin vielä kirjattu esiin se, että miten eri tilanteissa lähdetään toimimaan ja mitkä on eri tahojen sitten oikeudet ja velvollisuudet niissä tilanteissa. Sitten tämän lain osalta voi sanoa myöskin se, että soveltamisalalla on nyt sitten korostettu merkitys, koska silloin kun tätä lakia lähdettiin tekemään, niin kaikkien toive oli tietenkin se, että kun on eri sektoreilla, että tietäisi, että mikä se on se peruste, että jos siellä on eri lainsäädäntöjä, niin milloin mitäkin lähdetään soveltamaan ja sitten miten, mitä ketä tämä itse asiassa koskee ja mikä sitä sosiaalihuoltoa on. Eli kun tämä on ollut lausuntokierroksella, niin siellä oli jossain vaiheessa semmoinenkin versio, että paitsi että tämä koskisi kunnallista sosiaalihuoltoa, niin sitten tämä koskisi myöskin yleisesti muuta sosiaalihuoltoa. Ja nyt sitten päädyttiin tässä lopullisessa vaiheessa siihen, että tässä sanotaan, että koskee kunnallista sosiaalihuoltoa, mutta itse asiassa muun lainsäädännön kautta niin siellä on reippaasti säädetty niin, että ne säännökset, mitä mä kohta näytän esimerkin siitä, että ne säännökset, mitkä koskee kunnallista sektoria, niin niitä sovelletaan sitten myöskin yksityisellä puolella. Ja tässä on sosiaalihuolto sisällöllisesti, niin tämä on määritelty vastaavalla tavalla kuin mitä meillä on terveydenhuoltolaissa. Eli kun näitä on tehty, niin oli toiveena se, että näitä mahdollisimman hyvin olisi helppo lukea eri sektorit yhdessä näitä lakeja. Että mahdollisimman paljon semmoisia asioita, mitkä on mietitty, että terveydenhuoltolaissa kirjoitetaan tietyllä tavalla, niin joo, jos se on perusteltua, niin sitten on samalla tavalla täällä tuotu asiat esille. Eli tässä puhutaan siitä, että mitä sosiaalihuolto on sisältynyt, niin sosiaalisen turvallisuuden ja hyvinvoinnin edistäminen ja sekä sitten yleis- ja erityislainsäädännön mukaiset sosiaalihuollon tehtävät ja palvelut. Ja tätä on pakko korostaa sen takia, koska meillä joskus voisi ajatella, että se olisi ihan hyvä, että meillä olisi yksi ainoa kirja, siinä lukisi, että kaikki sosiaalihuolto ja sosiaalipalvelut, että se olisi jossain laissahan on silleen, että on laittu koonnoksi, että siellä on kaikki sisällä. Mutta itse asiassa tämä rakentuu tämä systeemi sillä tavalla, että nyt nämä säännökset, mitä täällä on, sosiaalihuoltolaissa, niin nämä koskee kaikkea sitä, mitä tuolla muuallakin erityislaissa säädetään. Eli se perusperiaate on se, että niin kuin tuonne on kirjattu, että jos henkilöllä on muun lain nojalla oikeus sosiaalihuollon saamiseen, on sovellettava niitä säännöksiä, jotka parhaiten toteuttavat asiakkaan etua siten kuin 4 ja 5 pykälässä säädetään. Se tarkoittaa sitä tavanmukaista tilannetta, mikä meillä on, että kun meillä on täällä sosiaalihuoltolaissa on tiettyjä palveluja, mitä siellä on sanottu, niin tokihan meillä on muitakin lakeja, joiden perusteella niitä ihan samoja palveluja voidaan myöntää. Ja silloin on aina mietittävä se, että mikä se on se asiakkaan etu siinä tilanteessa, että mikä se olisi se säännös, mikä tulisi sovellettavaksi. Eli voi sanoa kyllä sillä tavalla, että tässäkin riittää monesti maalaisjärkeä. Me käydään läpi nyt näitä, miten se asiakkaan etu täällä on kirjoitettu tänne lakiin, että mitä se pitää sisällään, koska se idea on se, että aina kun tuolla tekee töitä kentällä, niin silloin usein kun siellä miettii sitä, että siis työntekijät hän tekee niin, miettii päänsä puhki, että mikähän siellä olisi se hyvä ratkaisu. Ja joskus voi olla semmoinen tilanne, että siellä miettii, että miten mä saan tämän ylöspäin perusteltua, että just tämä juttu olisi nyt sen asiakkaan kannalta paras. Niin nyt on tarkoitus sillä tavalla, että tämä laki on kirjoitettu niin, että sieltä aina löytyy työntekijälle se selkänoja, koska ne on ne kirjoitettu ne perusperiaatteet tänne esille, että mitä piti ottaa huomioon ja miten mä voin sanoa, että itse asiassa laki suoraan määrää näin, että tätä ja tätä palvelua ja näin on toimittava tässä tilanteessa. Ja se, miten nämä asiakkaan etu on täällä kirjoitettu ulos, niin täällä on määritelty erikseen kaikkien asiakkaiden etu. Sitten siellä on lapsen etu ja sitten siellä on monessa kohtaa mietitty se, että siellä on erityistä tukea tarvitsevat henkilöt, jotka täytyy sitten miettiä vielä erikseen. Tuossa mä kävin lyhyesti läpi sitä, että mitä tarkoittaa erityistä tukea tarvitseva aikuinen tässä uudessa laissa ja me vielä palataan siihen, mutta sitten lasten osalta niin se määrittely vastaa suurin piirtein sitä, mitä meillä on tällä hetkellä lastensuojelulaissa, eli ne lapset, jotka on siellä niin sanotusti lastensuojelun avohuollon tukitoimien piirissä ja saa siellä ehkäiseviä palveluja, niin kun on ideana, että jatkossa ei tarvitse aina kirjautua lastensuojelun asiakkaaksi, voi vaan saada niitä ehkäiseviä palveluja yleisinä perhepalveluina, niin idea on sitten, että jotta heidän tilanne voitaisiin turvata vastaavasti kuin nykyisinkin, niin täällä käytetään sitä käsitettä, että erityistä tukea tarvitsevat lapset. Ja tässä on tosiaan ote laki yksityistä sosiaalipalveluista 2. pykälä. Tämä on semmoinen laki, jota parhaillaan nyt uudistetaan, eli meillä on vireillä semmoinen uudistustyö, missä katsotaan
terveydenhuollon ja sosiaalihuollon osalta yhteen näitä säännöksiä ja katsotaan, ettei niissä ole turhia eroavaisuuksia, tarkoituksena tehdä yhtenäinen laki. Mutta siellä ei ole tarkoitus luopua tästä periaatteesta, mikä tähän nyt on kirjattu. Eli yksityisten sosiaalipalvelujen toteuttamisessa on lisäksi voimassa, mitä asiakaslaissa ja muutoin sosiaalipalveluista säädetään. Eli siellä on perustelun mukaan tarkoituksena on se, että turvataan yhdenmukainen laatu. Käytännössä se tarkoittaa, että näitä asioita, mitä tänäänkin käydään läpi näiden palvelujen osalta ja miten pitää toimia, niin se käytännössä koskee myöskin sitä yksityistä sektoria. Ja useinhan se menee suoraan sitä kautta, kun niitä palveluja ostetaan sieltä yksityiseltä, niin kuntahan vastaa, että ne laadullisesti vastaa ihan sitä, mitä se kunnan omakin palvelutuotanto olisi. Ja tämä on se sama periaate, mikä meillä nyt on lukenut kuntalaissa, eikä siitäkään olla luopumassa. Tässä on nyt ne perusperiaatteet. Joku sanoi jossain vaiheessa, että hirveä lista, että kuinka monta kohtaa sinne oikeasti kirjoitettiin. Mutta sen voi sanoa hyvällä omalla tunnolla, että nämä on moneen kertaan katsottu nämä listat lävitse. Eli siellä on asiantuntijat katsonut, että siellä varmasti sanotaan kaikki ne asiat, mitkä on oleellisia. Ja ei tarvitse ajatella sillä tavalla, että apua, että pitääkö mun nyt käytännön töissä joka kerta niin muistaa sille A ja Z. Että nämä on monesti sellaisia, mitkä on suoraan sisäistettävissä, että mitkä ne on ne asiat, mitä voi ottaa huomioon. Mutta tosissaan on sellaisia, että sitten kun tulee se tiukka paikka, niin siellä voi suoraan sanoa, että tämä ei ole nyt vaan semmoinen, niin kuin meillä joskus on lainsäädännössä ollut, että siinä on kirjattu vaan, että puhutaan asiakkaan edusta. Mutta sitten siellä ei ole sanottu kunnolla, että mitä se asiakkaan etu pitää sisällään. Ja sitten taas toisaalta niin on vaan esitetty semmoinen ikään kuin toivomuslause, että olisi hyvä ja toimikaa aina asiakkaan edun mukaisesti. Tässä se on kirjoitettu niin voimakkaasti tosiaan, että jos siellä mietitään eri lakeja tai erilaisia palveluja tai miten toimii eri tilanteissa, niin sitten voi vedota siihen, että asiakkaan edun mukaisesti, niin se olisi asia näin. Eli lähdetään tietenkin siitä, että asiakkaan ja läheisen hyvinvointi on se tekijä. Ja tämä tarkoittaa paitsi sitä, että se mietitään silloin, kun mietitään, että mikä palvelu voisi olla se ok, niin mietitään myöskin sitä, että miten ylipäänsä toimitaan siinä prosessissa, että miten asiakkaita kohdellaan, että onko tämä semmoinen, mikä on niiden asiakkaiden ja läheisten kannalta hyvä tapa toimia. Sitten tässä korostetaan paljon itsenäistä suoriutumista ja omatoimisuuden vahvistumista ja läheisiä ja jatkuvia ihmissuhteita. Ne on semmoiset asiat, jotka hirveän usein mietitään, että ne liittyy vaan semmoisiin tilanteisiin, että jos joku on menossa jonnekin palveluun, joka ei sijaitse siinä, että suorastaan muuttaa omasta kodista pois, että silloin vaikka, että mitenkä nämä läheiset ja jatkuvat ihmissuhteet saadaan turvattua. Ja toki ne vaikuttaa siihenkin, että käytännön töissä saattaa olla todella iso merkitys sillä, että toimitaanko niin, että vanhukselle löytyy vaikka se palveluasumiskohde läheltä niitä omaisia, vai onko se sitten vähän kauempana. Se saattaa ratkaisevasti vaikuttaa siihen, että miten ne omaiset pääsee katsomaan sitä läheistä siellä. Et jos siellä on vain kaupunki jaettu alueittain, niin aina vaan kaavamaisesti laitetaan siihen, mikä se lähin on, eikä kerrota ollenkaan, että olisi mahdollisuus ehkä hakeutua johonkin muuallekin, niin se on tyypillinen sellainen tilanne, mikä on hirveän paljon työntekijän varassa, että sanoo niille ihmisille. Et siellä on monesti saattaa olla ihmiset silleen, että he on tosi hätääntyneitä eikä ymmärrä siinä tilanteessa edes, että voisi ottaa esille sen, että voisiko tämä olla joku toinen toimipiste. Sitten semmoisia asioita, mitä voi ajatella, että miksi tässä on mainittu itsenäinen suoriutuminen ja omatoimisuuden vahvistuminen, niin ne on myös niitä vaikeita kysymyksiä. Että siellä saattaa monesti olla helpompi semmoinen ratkaisu, mikä tehdään niin, että saadaan nyt ne asiat jotenkin pinoon. Että toisaalta on tullut siitäkin syytöksiä, että nyt on liikaa jo menty tähän hienosti, että aina tuetaan sitä omaa toimisuutta väsymyksiin saakka. Että silloinkin oikeasti tarvitaan kotipalvelua, että se tekee puolesta, niin sitten lähdetään siitä, että jospa vaikka itse yrittäisit. Mutta on tärkeää aina ymmärtää se, että missä se menee se raja, että milloin on perusteltua toimia eri tavoin. Sitten on kolmas kohta, eli tarpeisiin näiden oikea-aikainen ja oikeanlainen ja riittävä tuki. Tämä on varmaan niitä keskeisiä, missä työntekijä joutuu joskus hankaliin tilanteisiin. Eli kun siellä etsitään sitä sopivaa palvelua, niin toisaalta kun lähdetään miettimään sitä, että mitä siinä voitaisiin käyttää, niin sitten käytetään paljon asiantuntijoita ja aikaa siihen, että mietitään, että mikä sieltä olisi se oikea. Mutta se voi pahimmassa tapauksessa johtaa siihen, että se kestää se prosessi liian kauan ja sitten se ei sillä tavalla toimikaan, kun se oli ajateltu. Mä tätä korostan näissä koulutuksissa paljon, koska me annetaan nyt kunnille yleisohjeistuskin siitä, että miten tulee toimia. Ja usein voi olla, että semmoiset asiat, mitkä on lakiin kirjattu, että tämmöinen ja tämmöinen on tavoite, niin jos sitä ei pidetä koko ajan mielessä, niin siellä saatetaan tehdä, kun ajatellaan jotain muuta asiaa, että mikä voisi olla tehokasta tai jollakin tavalla toimivaa, niin siellä voidaan vahingossa tehdä semmoisia ratkaisuja, mitkä itse asiassa sotkeekin ja estääkin sitä, että siellä pystyy työntekijä toimimaan sen mukaisesti kuin mitä täällä laissa on säädetty.
Sitten täällä on neloskohta, eli mahdollisuus osallistumiseen ja vaikuttamiseen omissa asioissaan. Ja tämä on ehkä semmoinen, missä kaikkein eniten on ajateltu, että nämä erityistä tukea tarvitsevat henkilöt, että ne pitää muistaa joka käänteessä. Että se on todella vahvasti työntekijän vastuulla, että tämmöiset henkilöt pystyy oikeasti vaikuttamaan niihin omiin asioihin. Että se herkästi menee niin, meillä on paljon siitä puhuttu, että mikä olisi se paras tapa turvata, että jos siellä on esimerkiksi vanhempi henkilö, joka ei pysty kunnolla ilmaisemaan omaa tahtoa, niin ne on tosi herkkäviritteisiä ne tilanteet, jossa siellä on omaiset, jotka auttaa. Meillä lain mukaan se on sillä tavalla laitettu ja se on ihan fiksua sinänsä, että siinä on läheinen auttamassa, mutta siinä on työntekijällä hurja tilanne, kun pitää samanaikaisesti katsoa, että meneekö se sillä tavalla, kun se vanhempi henkilö siellä oikeasti toivoo, että se tilanne menisi, että tuleeko hänen ajatuksensa siinä oikeasti välitettyä kunnolla. Tai samoin, jos siellä on pahasti päihdeongelmainen henkilö tai mielenterveysongelmista kärsivä henkilö, niin sitten voi olla sellainen, että hän ei oikeasti saa sitä omaa tahtoaan sieltä kunnolla ulos. Ja siitä voi aiheutua tosi tuhoisia seurauksia, että ne, mitkä on niitä heikompia seurauksia, on tietenkin se, että siellä oikeasti lähdetään toteuttamaan jotakin sellaista, mistä se henkilö kärsii, että hän oikeasti ei ole halunnut mitään sen tyyppistä. Tai toinen ilmiö, mikä siellä voi sattua, on se, että ihmisellä menee luottamus. Että jos hän on itse jossain kohdassa täydessä kriisissä, eikä pysty pitämään itsestään huolta, ja hän kokee, että siinä tilanteessa kaikki on vaan kävelleet yli, niin se voi hirveän vaikeaa olla myöhemmin sitten palauttaa sitä luottamusta. Ja tämä on oikeastaan sellainen, kun tämä on täällä sanottu, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että paitsi työntekijöillä, niin johdolla pitää olla sitten se ajatus mielessä, että silloin kun meillä on näitä erityistä tukea tarvitsevia henkilöitä, niin oikeasti vie enemmän työaikaa kuin muut asiakkaat, koska siinä joutuu näkemään niin paljon enemmän vaivaa, että oikeasti pystyy sen toteuttamaan sen työskentelyn kunnolla. Se on ihan eri asia, kun joku tulee vastaanotolle ja osaa sanoa plap plap, mitä hän haluaa, ja sitten siinä keskustellaan siitä asiasta, kuin se, että sieltä on tosi vaikea saada selville, että missä mennään. Sitten täällä on semmoisia asioita, mistä mä aina sanoin, että on vitoskohta, että kielellinen, kulttuurinen ja uskonnollisen taustan huomioiminen, että nämä on semmoisia, mitä ei voi liikaa korostaa, että ne pitää ottaa huomioon. Ja sitten aina korostan sitä, että aivan ehdottomasti niin ne on sellaisia, mitä ei pykälillä saa kuntoon. Ja tämä on semmoinen, missä kannattaa käyttää apua sieltä, missä näitä asioita on hyvin pystytty ratkomaan. Eli näihin ei ole olemassa yhtä semmoista hienoa vastausta, että miten jokaisessa tilanteessa toimitaan. Semmoisessa, missä on korostettuja nämä periaatteet on tietenkin siinä, että silloin kun valitaan esimerkiksi semmoisia pysyvämpiä ratkaisuja, että missä henkilö asuu ja missä hän jatkuvasti on, mutta on monia semmoisia pieniä asioita, mitkä voi huomioida ja mistä ei aiheudu sitten soppaa, kun sen vaan tietää, että mitä siellä on taustalla. Sitten täällä puhutaan toivomuksia, taipumuksia ja muita valmiuksia vastaavasta koulutuksesta, väylästä, työelämää sekä osallisuutta edistävästä toiminnasta. Silloin kun tätä lakia on tehty, niin katsottiin paljon yhteen, että mitä meillä erityislainsäädännöissä lukee. Ja kävi ilmi, että siellä ei välillä ollut kauheasti tolkkua, että mitä jonkun ryhmän kanssa on kirjoitettu ja mitä toisen osalta ei. Lastensuojelulaissa esimerkiksi oli tosi kauniisti otettu monia asioita huomioon, että mitä lasten kohdalla pitää huomioida. Mutta sitten siellä ei ollutkaan vastaavalla tavalla ehkä huomioitu aikuisten osalta, että mitä se tarkoittaa ja mitä pitäisi miettiä. Eli aikuisten osalta, niin totta kai se on paitsi, että siellä on koulutus, niin väylä työelämää ja osallisuutta edistävä toiminta on niin kuin sellaisia, mitkä siellä on A ja O. Ja voidaan ajatella, että ne on usein niitä keskeisiä asioita, mitkä siellä on taustalla, että minkä takia sitä haetaan sitä apua sosiaalihuollosta, että mitä tarvitaan tukea. Sitten täällä on 7. kohtana asiakassuhteen luottamuksellisuus ja yhteistoiminta asiakkaan kanssa. Ja tämä on oikeastaan niin kuin se kaiken perusta, oli sitten lapsista tai aikuisista kysymys, että jos ei se onnistu, niin sitten se koko toiminta sen asiakkaan kanssa on todella, todella vaikeaa. Ja tämä on ehkä semmoinen, missä kaikkein eniten toivoisi, että työntekijät pitää puoliaan. Eli jos tulee semmoinen olo, että siellä on joku toimintamalli siellä, mitä siellä noudatetaan, mikä selvästi tuntuu asiakkaista vastenmieliseltä, niin hän kohdistaa sen suoraan siihen työntekijään. Eli hän ajattelee, että siellä on nyt se Pässi Virtanen, joka kiusaa tahallaan, jos siellä on luotu vain joku tietty toimintakulttuuri, minkä perusteella, että meillä nyt yleensä tehdään tällä lailla näin, kun asiakkaat on tosi yksilöllisiä ja joku saattaa kokea jonkun tietyn menettelytavan tosi, tosi loukkaavana. Eli varmaan niin kuin ne tilanteet, mitä eniten voi miettiä, on se, että kun paljon puhutaan esimerkiksi siitä, että on hyvä, että näitä hajautetaan näitä palveluja, että siitä saadaan muuallakin, että ei tarvitse kävellä sinne sosiaalitoimistoon, ne voi olla eri pisteissä. Niin sitten semmoinen, mikä ihmisillä on tosi herkkänä, että toisaalta asiakkaat sanoo siitä paljon, että se on miellyttävää, että se on tosi mukavaa, kun sen saat jostain muualta, mutta semmoinen, mistä tulee tosi paljon
kielteistä palautetta on se, että niissä saattaa herkästi syntyä sitten semmoisia tilanteita, että ihmisellä tulee se pelko, että ne tiedot menee jonnekin väärin paikkoihin tai että niitä joutuu niitä tietoja kertomaan esimerkiksi semmoisessa paikassa, missä he pelkää, että nyt sen koko kylä sitten tietää, että mistä oikeasti on kysymys. Tämän tyyppisiä asioita. Ja sitten täällä on vähän joka slaidissa, niin aina lihavalla vielä, että muistakaa erityistä tukea tarvitsevat henkilöt. Mutta se oikeastaan tarkoittaa vain sitä, että näiden henkilöiden kohdalla, niin näiden kaikkien periaatteiden toteuttaminen on vaikeampaa kuin muiden kohdalla. Että silloin, kun sen pitää muistipaikkana, niin silloin se on se hyvä. Tämä oikeasti voidaan ajatella sillä tavalla, että nämä on ehkä niitä asiakkaita, jotka tuolla on ollut vaikeita ja hankalia, että joskus on ajateltu sillä tavalla, että nämä on nyt ne, jotka pistetään äkkiä etuuskäsittelyyn, tai siellä on joku kanslisti, joka huolehtii heidän raha-asioista, kun tuntuu, että ne on aivan toivottomia. Mutta nämä onkin itse asiassa niitä asiakkaita, joiden kohteluun pitää sitten kiinnittää erityistä huomiota ja miettiä aina, että koska he on niin vaikeita, niin siitä tulee sellainen olo, että ei vitsit, että tähän ei pysty mitenkään vaikuttamaan. Mutta ne on itse asiassa ne tilanteet, missä just erityisesti pitäisi ajatella, että sen takia kun se asiakas on vaikka niin suunnattoman ärsyttävä, niin ei tulla kaikki toimineeksi sillä tavalla, että kukaan ei oikein kunnolla jaksa tsempata, että kaikki nämä periaatteet tulee noudatettua. Lapsen edun osalta voi sanoa oikeastaan sen, että se mikä tässä on arvokasta tässä laissa on se, että koska nämä yleiset perhepalvelut tulee ja ideana on se, että kaikkeen mennään lastensuojelun kautta, niin sitten nousee keskiöön se asia, että myöskin kaikkien muiden palveluissa, eli tehdään sitten vammaispalveluun liittyviä asioita tai on siellä vanhuksia kysymyksessä tai muulla, niin silloin muistetaan, että jos siellä on jossain siellä ketjussa, niin siellä on myöskin lapsia tai nuoria, niin voi miettiä, että mitä tämä tilanne heidän kannalta tarkoittaa. Että on tyypillinen tilanne, kun he eivät ole siellä järin äänekkäitä, että he eivät tule niihin tilanteisiin ja sanoa, että apua, miten sitten minä. Niin sen takia se on muistipaikkana työntekijöillä aina se, että pitää miettiä, että miten nämä vaikuttaa vaikka mutkan kautta niiden lasten tilanteeseen. Nämä periaatteet on suoraan otettu tuolta lastensuojelulaista, eli ne on siellä, mutta ideana on se, että sit mietitään niin kuin muiden ja aikuisten palvelujen kohdalla kanssa ihan sama asia. Eli tasapainoinen kehitys ja hyvinvointi, mahdollisuus saada ymmärtämystä sekä iän ja kehitystason mukainen huolenpito, turvallinen kasvuympäristö ja ruumiillinen sekä henkinen koskemattomuus, ja itsenäistyminen ja kasvaminen vastuullisuuteen. Nämä on semmoisia asioita, jotka tulee monesti mieleyhtymänä silleen vaan, että no, että jos se on jossain muualla kuin kotona, niin onko silleen, että ei kukaan ei koske ruumiillisesti tai kohdellaan henkisesti hyvin, mutta nämä on myös semmoisia tilanteita, mitä voi tulla päälle, että mihin pitää kiinnittää huomiota silloin, kun siellä on joku aikuinen, että siellä voi olla raju tilanne, että siellä joku tarvitsee päihdehoitoa tai siellä on vaikka isovanhemmat, joita on pyritty hoitamaan siellä kotona ja koko se järjestelmä tekee sen niin, että kun kaikki aikuiset on ihan stressaantuneita siihen aikuisen asian hoidoista, niin sitten kukaan ei muistakaan, että ne lapset pyörii siellä jossain jaloissa. Täällä on tässä laissa, niin siellä on kakkosluvussa on laitettu niitä asioita, millä edistetään hyvinvointia. Ja tässä voi ajatella, että semmoinen konkreettinen asia, mikä on, mitä aikaisemmin tänne ei ole säädetty näin voimakkaasti, niin on ohjauksen ja neuvonnan järjestäminen. Ja tämä on yksi niistä asioista, mitkä on ajateltu, että on hyviä, että nämä tehdään yhteistyössä terveydenhuollon kanssa. Eli kun terveydenhuoltolakiin on tullut aikanaan ne säännökset tästä ohjauksesta ja neuvonnasta, ja sitä on mietitty käytännön tasolla, että miten se tehdään, niin toki on ajateltu niin, että kun ihmiset kokee sen hyvänä, että he saa jostain sen yleisistä, kun jossain yleisesti menee jonkin terveydenhuollon pisteeseen ja sitten siellä on ohjausta ja neuvontaa, niin usein on tullutkin se tilanne, että siellä on toivottu, että samalla voisi saada ohjausta ja neuvontaa sosiaalihuollon palveluista. Ja lähtökohtana on se, että silloin kun se näin on, että se hyvin voidaan järjestää yhdessä, niin näin voidaan myöskin toimia. Sitten täällä on tosi tärkeä, eli rakenteellinen sosiaalityö, että meillä Kristiina tuossa jo mainitsikin siitä, että mikä silloin liittymäkohta tuonne sotellakin, eli sen osalta päädyttiin siihen ratkaisuun, että siellä on mainittu siellä perusteluissa, että missä kohden on tarkoitus, että tätä rakenteellista sosiaalityötä sitten hyödynnettäisiin. Ja se on tärkeä asia, että ei vaan laiteta tänne muodon vuoksi asioita, jotka sitten hetken päästä, kun rakenteita muutetaan, niin sitten sillä ei olisikaan mitään merkitystä. Semmoinen, mikä on tärkeää, niin taas jälleen kerran, kun mietittiin sitä, että millä perusteella meillä lastensuojelulaissa on niin hirmu tärkeää. Se on hyvä, että siellä on jo aikaisemmin havahduttu siihen, että siellä on hyvinvoinnin seuraaminen ja edistäminen lasten ja nuorten osalta. Mutta mikähän ihmisessä on se peruste, että sit aikuisten osalta ei ole ollut vastaavia säännöksiä, että ei ole ajateltu, että siellä pitäisi erityisesti katsoa semmoisten aikuisten perään, jotka ei pysty pitämään oikeuksistaan huolta.
Eli tämä on se lähtökohta siitä, että asiakkaiden tarpeet ja toivomukset otetaan huomioon ja toimintaa ja palveluja kehitettäessä. Semmoisen, mitä joku, jos on seurannut näitä eri versioita, mitä tästä laista on vuosien varrella tuolla ollut lausunnoilla, niin jossain versioissa niin on ollut paljon voimakkaammin sillä tavalla, että siellä on näkynyt se, että miten asiakkaiden mielipide otetaan huomioon ja mietitty, että minkä instanssien kautta se menee. Nyt ihan tässä lainvalmistelun loppuvaiheessa, kun näitä mietittiin kaikkia eri säännöksiä, että mikä tulee mihinkin lakiin, niin tämä oli yksi sellainen kokonaisuus, mikä katsottiin, että se kirjoitetaan muualle, eli se tulee kuntalakiin ja sote-lakiin, ja sen takia se ei täällä näy niin voimakkaasti. Eli tässä on semmoinen säännös, että voi sanoa kyllä iloisesti, että tätä ei kukaan sitten lähtenyt vastustamaan tuolla lausuntokierroksella, kun melkein kaikista aina tuli sillä tavalla, että ei, että mä oon hirveä, että tulee uusia velvoitteita. Mutta tätä ei oikein kukaan sitten kehdannut sanoa, että eikö näin pitäisi tehdä. Ja tämä on myöskin semmoisia asioita, mitä meillä on aikaisemmin ollut hajallaan eri laeissa. Että siellä on osittain vammaispalvelulainsäädännössä on ollut, että tämmöisiä asioita pitää ottaa huomioon, tai sitten siellä on päihdehuoltolaissa tai mielenterveyslaissa niin ollut jotain tämän tyyppisiä. Mutta tämän ideana on nyt se, että katsotaan ylipäänsä, että otetaan keskiöön oikeasti ne, joille niin vaikea on niitä palveluja saada ja katsoa, että he saa niitä oikeita palveluja. Ja sen miettiminen, että mikä siinä on työntekijöiden vastuu tai ylipäänsä kunnassa se vastuu, että saadaan varmistettua, että just nämä henkilöt saa ne palvelut, mitä he tarvitsevat. Niin tässä on se perusidea, mikä on tietenkin, että jos tuolla kunnassa on hyvin asiat järjestetty ja on jo yleisellä tasolla mietitty, silloin kun tehdään erilaisia rakenteellisia uudistuksia siellä, että mietitty se niiden kannalta, joiden on vaikeinta osallistua toimintaan ja tehdä asioita. Että jos heitä mietitään jo siinä vaiheessa, niin silloin voidaan välttää monia ongelmia, eikä ehkä tarvita niin paljon korjaavia ja ehkäiseviä palveluja. Ja se, mikä tässä tulee oikeastaan, kun puhutaan rakenteellisesta sosiaalityöstäkin, niin tämä on se, missä se vastuu on kaikkein suurin, että eihän meillä ole. Terveydenhuollossa saadaan paljon tietoa näiden henkilöiden tilanteista, mutta sosiaalihuollossa se voi sanoa, että melkein vielä enemmän, että siellä saadaan valtavasti tietoa siitä, että minkälaisia käytännön ongelmia nämä ihmiset oikeasti siellä arjessa kohtaa. Ja voi ajatella, että siinä on hirveän suuri vastuu, että vie sitä tietoa oikeasti eteenpäin, jotta se osataan ottaa huomioon. Paljon se kuulostaa niin juhlavalta sillä tavalla, että kauhea vastuu, joku sanoi, että tuntuu, että tuli niin kuin talo pään päälle, että kaikki nääkö mun pitää tehdä, kun aina sanotaan, että muistakaa myöskin infota muita sektoreita siitä, että minkälaisia ongelmia nämä ihmiset kohtaa ja mitä pitäisi ottaa huomioon. Mutta se on oikeasti tosi fiksua, totta kai, koska jos jollain toisella sektorilla ei hoksata ottaa mitään huomioon, niin sehän vaikeuttaa sosiaalitoimen mahdollisuuksia toimia. Ja sitten se tarkoittaa sitä, että kun siellä oikein pölvästellään, niin sitten se koko ongelmavyyhti tulee hetken päästä sinne sosiaalihuoltoon, että hoitakaa te, kun nyt tässä on kaikki mennyt vähän pieleen. Ja tärkeintä tietenkin on se, että silloin kun näitä palveluja annetaan niin, ja myöskin kun niitä jo kehitetään, niin sitten kiinnitetään huomiota näiden henkilöiden tarpeisiin ja toivomuksiin. Että se oli aika koskettavaa, kun tätä lakia on valmisteltu, niin me pyrittiin tässä valmisteluvaiheessa siihen, että paitsi että kuunnellaan, meillä on aina nämä viralliset, että pyydetään lausuntoja eri tahoilta. Ja sitten meillä tulee ammattimaisia tahoja, niin kun niille tulee kerran vuodessa varmaan 5 pyyntöä, että minkälainen lausunto eri asioista pitäisi kirjoittaa. Ja me mietittiin, että saataisiin mahdollisimman hyvin haravoitua, paitsi nämä tahot, jotka jo normaali prosessin kautta tulee siihen. Kaikilla on mahdollisuus aina antaa lausunto, mutta sitten meillä on niitä tahoja, jotka ei osaa niitä lausuntoja lähteä kirjoittamaan. Tai jos me järjestetään virallinen kuulemistilaisuus, niin he ei saa siellä kyllä suutaan auki. Että ne on just tämmöisiä amfiteattereita ja sitten siellä pitäisi nostaa käsi ylös ja sanoa aina, että olen tätä mieltä. Niin sen tähden me tehtiin sitten niin, että me yritettiin järjestää pienimuotoisempia tilaisuuksia, että semmoisetkin ryhmät, jotka ei yleensä sano sanansa, niin sanoisi sitten näissä asioissa. Ja meillä oli paitsi sitten ruohonjuuritason työntekijöitä, niin sitten meillä oli eri asiakasryhmiä, eli aikuisten palveluista, kans vanhus- ja vammais- ja toimeentulotuesta ja päihde- ja mielenterveyspalveluista, niin haluttiin kuulla, että miten he mieltää ja miten pitäisi näissä toimia. Ja tämä kokemus, kun ajateltiin, että jos me nyt lähdetään säätämään laissa, että nyt kaikkien pitäisi huomioida, ja sitten me siinä vaiheessa, kun me itse tehdään lakia, niin ei muisteta kysyä, niin tätä se on vähän noloa. Mutta se, mikä se lopputulema sieltä oli, niin voi sanoa, että täällä oli monia sellaisia pykälejä suorastaan ihan suoraan pykälätasolla, johon tehtiin muutoksia just nimenomaan sillä perusteella, mitä ne asiakkaat sieltä sanoivat. Että heillä saattoi usein olla vaikeaa se, että kun he miettivät ja mihin ne linkittää näitä asioita, mutta sieltä tuli tosi konkreettisesti ja suoraan välillä, että miksi joku asia on tärkeää. Ja esimerkiksi sellaisia asioita, että miksi he ei halunnut, että joku asia kirjoitetaan jollain tavalla, että he ajattelivat, että se on ihan törkeä tai että se on heistä loukkaava joku ilmaisu. Tai he ajattelivat, että no niin, sitten ne varmaan tekeekin ne työntekijät tolleen ja tolleen.
Mutta niin, tämä on tyypillinen esimerkki siitä, että se ei ollut ollenkaan helppoa, että jos me oltaisiin menty sen normaalikaavan mukaisesti, niin ei heiltä olisi kyllä tullut yhtään mitään palautetta. Nyt tässä on kirjoitettu ulos se, mitä rakenteellinen sosiaalityö on ajateltu, että se on sosiaalihuollossa. Eli se tärkeä osuus on asiakastyöhön perustuvan tiedon tuottamista. Ja tämä on se valtava tietovaranto, mikä tuolla joka päivä tulee. Et joskus sitä tulee sellainen kylmä ajatus, kun täällä tehdään poliittisia päätöksiä, että jos nyt siellä olisi aina päivän kuunneltaisiin jotain sosiaaliohjaajaa, sosiaalityöntekijää jostain tuolta, niin sieltä tulisi järjen äänellä, että mitä hän kannattaisi tehdä. Niin samalla tavalla kuin isossa mittakaavassa, niin monissa pienemmissä asioissa, niin sieltä ihan varmasti löytyy se tieto siitä, että mitä hän kannattaisi ottaa huomioon. Ja tässä puhutaan tavoitteellisista toimista ja toimenpideehdotuksista, niin se on hyvä, että niitä tulee. Ja sitten kun tässä on kolmas kohta, että sosiaalityön asiantuntijuus osaksi muiden toimialojen suunnittelua sekä yhteistyö yksityisten palveluntuottajien järjestöjen kanssa, niin se täytyy sanoa, että kun meistä tuntuu monta kertaa kuulla sen kommentin siitä, että tämä on ihan onnetonta, että aina kun uudistuksia tehdään, niin monesti tuntuu siltä, että esimerkiksi terveydenhuolto jyrää sieltä, että heitä kuunnellaan paljon ja sieltä tulee se tieto siitä, että miten asiat pitäisi järjestää ja sitten sosiaalihuolto jotenkin mukautuu sinne oheen. Nyt näillä säännöksillä on tarkoitus, että näillä konkreettisesti vaikutetaan siihen, että ei pelkästään siihen, että sosiaalihuolto osaa itse miettiä omia prosesseja ja sitä, miten pitäisi toimia, vaan se on tosi tosi tärkeää, että silloin kun näitä mietitään yhdessä näitä, niin sieltä on usein painava sana sanottavana semmoinen, mitä ei ole osattu tuolla välttämättä ottaa huomioon. Ja se, mitä voi sanoa, on sanoa, että muilla sektoreilla, niin tähän on itse asiassa suhtauduttu kauhean hyvin, että se oikeasti voi sanoa, että tälle on ollut kauhea tilaus, että tätä rakenteellista sosiaalityötä viedään eteenpäin. Et terveydenhuollon puolelta, jos täällä nyt on terveydenhuollon edustaja, niin voi sitten nostaa kättä, että olen täysin eri mieltä, mutta että sieltä se kommentit, mitä on tullut, on se, että se on ollut tosi arvokasta heille. Et siellä ollaan monesti kanssa, mietitään ihan samoja asioita, että mietitään, että miten siellä voitaisiin toimia ja miten se sosiaalihuolto voitaisiin ottaa paremmin huomioon. Et muuten se menee nopeasti sillä tavalla, että siellä tehdään jotain ratkaisuja, mutta ei olekaan ihan tajuttu, että mihin asioihin ne liittyy. Et se on kaikkien etu, että näin pystyy toimimaan. Ja samoin tuolta vaikka liikuntatoimesta tai opetustoimesta tai TEMin puolelta, niin on sanottu, että sieltä tulee oikeasti todella, todella hyvää tietoa. Että silloin kun se yhteistyö toimii ja saadaan otettua niitä asioita huomioon, niin se kerta kaikkiaan on hyvä idea. Sitten me tullaan semmoiseen osuuteen, missä käsitellään nyt sitä, miten se asiakasprosessi menee. Ja ennen kuin me mennään näihin, niin mä voisin ajatella, että me pidetään semmoinen pieni 10 minuutin porina paussi ja sitten jatketaan täydellä höyryllä.